Moikka! Ootteko te koskaan miettinyt, miten tää on valmistettu? Siis, onks tää paistettu? Onks tää keitetty? Vai onks tää oikeesti raakaa? Tänään tapahtuu jotain tosi siistiä. Arvatkaa mikä on tylsää. Vapaapäivät. Ensi lauantaina tai sunnuntaina. Mä muutan Lappeenranta, koska mä sain sen kämpän. Oikeesti ihan tosi kiva. Mä en uskon, että mä saan sen kämpän, mutta näköjään sain. Että miten ne oikeesti voidaan mitata? Onks meidän kaikkien niinku telkkarissa jotkut mittarit, että jos telkkari on niinku päällä, niin... Mä katson, listi tuli. Tämä listi tänne. Kui moni on joskus kuullut jonkun ihmisen sanovan, että mä oon sit tosi suorapuheinen, että mä puhun asioista just niin kuin mä ajattelen ja mulle ei ole tapaan kierrellä asioita. Siis ne niinku kuvittelee, että ne pystyy niinku töksättelemään ihmisille ihan tosta noin vaan jonkunnäköisiä loukkauksia. Ja siis luokkakuvahan on yksi sellainen asia, mikä on oikeasti mun lemppari. Ja se kuva onnistuu aina niin hyvin. Ja siis mä oon aina niin tosi luonnollinen kuvissa ja musta se on tosi kiva aina mennä luokkakuvaa. Joo, ei oikeastaan. Kuinka moni teistä asuu paskanpuhujen ihmemaassa, paikassa, jossa kaikki ovat sisäänpäin kääntyneitä ja puhuvat vain pahaa toisista selän takana? Varmasti aika moni omasta mielestään, mutta tiedättekö mitä? Mä en ole koskaan edes käynyt sellaisessa paikassa, koska vittu sellaista paikkaa ei ole edes olemassa. Joku sanoo musta vähän jotain, vähän muuhun liittyvää, eli siis... Täällä vaan niinku kaikki puhuu paskaa musta. Ihan kauheeta. Ihan vaan vinkiksi kaikille, että jos juoksette bussiin, niin kannattaa myös muistaa ottaa niinku bussikortti mukaan. Kattokaa muuten tää. Mä kävelen makuuni ohi. Näin. Ja todellakaan mennyt ostaa karkkia sen. Nyt mä menen ostaa kaupasti ruokaa oikeesti. Me äiti pelasti mut. Se kävi tuomaan mulle kuorma veitsen ja se toi mulle kulhoja. Ja sit se toi mulle... leikkuulaudan. Mulla alkoi tänään työharjoittelu ja siellä oli tosi kivaa. Mä pelkäsin ihan turhaa, että mulla on siellä ihan kauheeta taas, kun niinku tänään mä olin vasta niinku ekaa päivää. Ja mun nenä on ihan tukkeessa. Se on vaan niinku tukkeistunut sisältä. Niinku, no hitsi, tää on liikaa tavallaan. Tää ei nyt on niinku yhtään onnistunut taas, mutta ei se mitään. Mä en kahden sellaisen jossain tämmöisessä asennossa. Anteeksi, jalat on väärinpäin. Näin. Te ette varmasti nää mun päätä, mutta ei se haittaa. Apua, mulla on ruokalautanne täällä. Minun on nyt pakko kertoa teille tämä asia. Meitä on kusetettu. Kaikki nämä vuodet. Mutta puolen hehtaarin metsä ei olekaan puoli hehtaaria. Se metsä on 40 hehtaaria! Moi! Mulla tuli 8000 tilaajaa täyteen! Jee! Ääni. Niin mä joka kerta, mun on pakko juosta tonne mun ovelle. Sit sen jälkeen mä avaan välioven, katon välisilmästä, et kuka sen välisilmästä, siis ovisilmästä, et kuka siellä käytävässä on. Siis muthan pyydettiin kesätöihin, mun ei tarvinnut edes hommata sitä kesätyöpaikkaa. Rukola, R-U-C-O-L-A, Rukola. Crazy, anteeks, mikä sana? Crazyä? Se ei oo mikään sana, se ei oo suomenkielinen sana. En turhaa läppiäni harkitse. Mulla on ongelma, joka nimi on se, että menee aikaisin nukkumaan. Se ei vaan niinku koskaan onnistu, mä en tajua. Niin, että mä seurustelen ja mulla on täällä joku toinenkin asu täällä mukaan. Ei asu, mä asun yksin. Enkä seurustele, en halua. Vielä enemmän rankkaa, tai mikä väsyttää tavallaan enemmän, kuin se et edes kävelee tai muuta. Se, että on kaverin kanssa. Oikeesti, musta tuntuu, että mä oon niinku... Mä oon sanonut joku sosiaalisen elämän yliannostuksen. Siinä on nyt kananmunia ja lasia. Visi, tää pitäis rikkoa tänne. Maistunut millekään. Kananmunalle. Ois ajattelut sokeriin, ois ollut vähän parempi. Niin ja tänään tosiaan on perjantai, että tää mun meikki sopii erittäin tälle niin esimerkiksi bilemeikiksi tai... Suklaasulattamista pitää olla varovainen, ettei se vaan palaa. Pitää muista sekoitella sitä aina. Ja arvatkaa muuten mitä, mä pilasin just mun suklaan. Se kärähti. Voi perjantai. Aivan, varmista, että varmasti kaikki folio on poistettu suklaasta. 5/5, todellakin. Tässä on pikkukissa. Sano pikkukissa moi. Ja tässä on Popo.
Sano hei! Sano sinne nyt jotakin. Katso sinne, katso kameraa. Hyvä. Ja tässä on tää paras, eli lysti. Se tunne, kun suljet oven ja pakotat sun lemmikin hengailemaan sunkaa. Kuusen juurelle vetäsi kunnon nuri sinne, silleen hienosti kylelleen. Mä olin silleen, että okei, no ei täällä kukaan nähnyt. Katotellen sivulle, niin juu. Siellä seisoi joku kolme ehkä yläasteikäistä jätkää. Meikä vasta naapuna silleen, tälleen ja siellä kuusen juurella. Periaatteessa mä voin laittaa kenen tahansa kirjoittamaan sen raportin ja pistää jonkun toisen nimen siihen. Okei, siis 15.3. Kouvolassa torilla. Niin on YouTube-miitti ja sinne on tulossa Eetu ja Amppu ja Herbalisti ja vaikka ja ketä. Ja myös minä ja Marakatti tullaan sinne. Ei mulla muuta. Mä kuulin vähän juttuja, että se tulisi pakettiautolla tänne. Niin tulin. Kuka ihme ajaa pakettiautolla huvikseen jotain maksaa. Onks se niin oli... Katja niin painava, että se niin lastasit se taas? Mikä tässä on tää juttu? Mulla on semmonen tietysti semmonen trukki mukaan siellä, että se pitää aina sillä nostaa, että Katja nostaa sen. Aika tyhjä, aika tyhjä. Ja täällä on miehiä, jotka ahdistellaan. Mun pää on ihan tyhjä. Siis joskus mun pää vaan niinku on niin tyhjä, että mä niinku... Nyt ei niinku vaan oo mitään siellä. Ei mitään. Geeni ku gepardi. Moi! Multa kysyttiin, että voinko mä tehdä postivideon. Ja mikä ettei, totta kai. Aloitetaas joo. Ensimmäiseksi mulla on tässä posti on lähettänyt Asko. Missäs Askon posti on? Askon posti hävis. Voi paska! No nyt löytyi Askon postit. Täällä on, tää on tämmönen... Askon mainos tehtiin. Kiitos Asko tästä. Kiitos auto. Mielenosoitus. Helsinkiläinen mies. Kapinallisia ihmisiä. Täällä tuli hissi itsestään. Mä en painannut mistään nappulasta, se tuli itsestään. Vaan ding ding. Nyt se meni kiinni. Herra Jumala, mä en painannut nappulasta. Tää tässä mennään ihan reunalla, tiiotsä? Tää on tämmöstä reunalla menoa. Se on vähän siihen, siis saako enää Instagram-kuvaa laitettu. Life is a... Aika rankat nää tämmöset YouTube-miitit kuitenkin, että... Onko ollut kivaa? On ollut. Kiitos lyhyestä vastauksesta. Ole hyvä. Moi. Moi. Mä olen Miksu. Mä olen Herbalisti. Mä olen Harmaalisti. Mä tein erittäin huonoja videoita. Ei mulla muuta. Onks ollut kivaa? Ei, on paskaa. Ei vaan, se on tärkeä upea. Onks ollut kivaa? Ihan joo. Moi! Oletteko te koskaan miettinyt sellaista? Sitten mä harhailin siellä varmaan ainakin jonkun tunnin siellä jossain keskellä risukkoa. Mä en saanut kotiin, joka paikassa näytti ihan samalle. En varmaan mene enää lenkille. Voin olla koko päivän kotona tekemättä mitään, katsoa telkkarista roskaohjelmia ja kaikkia muuta paskaa. Mä olen itseasiassa ollut ainakin 2 päivää kipeä. Surkea kapistus. Ei täällä voi heittää vesilintua. Ei tääkään niinku mihinkään. Siis tää on ihan sairaan siisti tää puhelin, koska täällä voi tehdä kaikkea. Tästä toimii kaikki. Ja mikä parasta, niin mulla on Instagram! Mä voin itse lisäällä Instagramiin kuvia. Niin mä menen nyt tänään sit ostaa Biltemassa ne laakerit. Otettiin ne koulukuvat, mistä mä itse asiassa myöhästyin meidän luokkakuvasta. Siellä on kaikki muut vissiin paitsi minä. Tulin 10 minuuttia myöhässä kouluun. Menin jopa autolla kouluun. Mulla on muuten käsperuna. Mutta tää liittyy seuraava asia. Huomenta. Ajattelin tässä lähteä kouluun syömään. Ei kun hetkone. Ruokailuhan loppu just. Nyt näköjään poltetaan. Voi paska. Oh no. Väärä levy menikin näköjään päälle. Joo, nyt vois niinku olla hyvällä tuulella ja lähteä ekal kerralla käyntiin. Jouko. Enkä soittanut. Ei oo tota kahvipannua. Missä on kahvipannu? Töissähän niinku parasta mun mielestä on työkaverit ja ruokatauko tai eväät esimerkiksi. Vai helppoa. Mä oon saanut joka historiakokeesta 6. Johtuukohan se ehkä siitä, että sä et oikein lukenut? Mä oon lukenut vaikka miten paljon. Ai joo. Viimekin uskonnonkokeesta mä luin sen kappaleen 5 kertaa läpi ja mä sain 4,5. Tiedätkö, mä näin sen sun uskonnonkokeen. Mä vähän nauroin sun vastauksille. Kun lapsi kastaa, niin pappi piirtää sen. Niin ristin. Piirtän naamaa ristin, jollain tussilla vaikin. Moi! Tää video on 10 parasta kommenttia. Ensimmäinen kommentti.
Oot paska. Ei ole. Voi hitsi. Oikeesti, mulla meinas niin pala hermo. No sitten minä pyöräilen kulkas suomalaisen kirjakauppaan ja ostan 8 euron seinäkalenterin. Mulla oli joku 10 euroa tilille ja on. No sinne meni kuule 8 euroa, kun mä ostan seinäkalenterin. Ei mulla varaa tällaiseen. No kuitenkin ärsyttävää. Hei. Niin. Äri. Se on kannan siki. Jatketaan. Mikä ärsyttää toisissanne? Miet! Moikka. Tubekon. Taas se nyt on aiheuttanut joissakin ihmistä aika paljon peppukipeyttä ja jonkinnäköistä ongelmaa. Mä menen Tsiikin kanssa naimisiin. Tai sit oikeesti mä vaan valmistuin kokiksi ja työskentelen ABC:llä ja asun meiporuukoilla. Tässä on Lysti. Ja tänään on Lystin synttäri, siksi mä teen tän videon. Ja sit se pelkää myös... Joo, ei oo mun huone, eikä mun kämppä. Tän onhan tää mun kämppä, koska mä muutin. Kävelet sä aina noin vinossa? Siinä vaiheessa mun meinas oikeesti kyynelet tulee silmissä, että herranjumala, oot sä niinku tosissas, että... Ja ennen kuin päivitätte sivua tai kirjoitatte kommentteihin, että tässä videossa näkyy vaan mustaa, niin kattokaa tää video eka. Siis mulla on sellainen ongelma, jonka nimi on joo kohta, tai mä teen sen vähän myöhemmin. Mua ei oikeasti edes haittaa, että mä voin olla täällä niinku pimeässä, koska onhan mun puhelimen valo. Mut mua oikeasti ärsyttää kaikista eniten se, että mä en voi paahtaa leipää. Mä haluaisin paahto leipää, missä on makkaraa ja tomaattia päällä. Mut mä en voi saa sitä, koska mun leivänpahdi ei toimi. Munkin takapihalla on pistorasia, mutta sieltä ei tule sähköä. Mutta naapuripihalla on pistorasia ja sieltä varmaan tulisi sähkö, niin pitäisikö käydä vähän leiväpaahtimen kanssa siellä, että mä saisin paahdettua yhden leivän. Mut ei kannata ladata videota YouTubeen, jos ei kestä kritiikkiä. Kritiikkiä. Mm. Ja sit mä rupesin leikkaamaan, niin. Sit se meni 2 tuntia. Niin. Ei enää ikinä Tampereelle. Onks tästä automaattitarkennus päällä? Ei siinä oo mitään automaattitarkennusta. Ei kun siis, joo. Ja vuoden naisvlogaaja istuu tässä. Ja mulla on ihanat kaverit ja kaikki, ketkä katsoo mun videoita. Onnen soittoa! Uhu! Joo, on. Hei, mä oon tossa 11-vuotias. Haluatteko te nähdä, miltä mä näytin, kun mä olin 11? Onks mä vielä niinku samannäköinen? Missä tää kamera on? Leuka murtu, onneksi toinen. Oikeesti tästä kulmasta näyttää ihan kuin mulla olisi kaksoisleuka. Fuck, mä oon väärällä kaistalla. Fuck. Yhtä helvettiä. Mä muutenkin vihaan koko kauppaa, koska siellä on niin paljon liikaa tilaa. Jos tykkäsit videosta, tykkää. Jos et tykännyt, niin älä tykkää. Mutta enempää sen selittelee lytteleitä. Sen enempää selityksiä siis. Esim. Mitään. Huomaatteko te, että syksy on tylly? Siis huomaatteko, että suksu. Nyt tehdään ruokaa. Oho, onks tarinaa? Moi. Nyt tehdään ruokaa. Mulla oli käsi edessä. Paistaa öljyssä, mutta koska ohi on omasta päästä, niin katsotaan. Jamie Oliver pilas mun ruoan. Ja mä luotin tähän. Ja mä siivosin mun jääkaapin. Kaikki homeiset jutskat pois sieltä. Suklaa varmaan jonkun saatanan keksintö. Voi oikeesti ihanampia olla. Nää on niin ihanat jalassa. Sori, mut mä en vaan tykkää konvehtirasioista. Siis hyi. Enkä myöskään niistä suklaista siellä sisällä. Mut fuck you uuni! Sä pilaat sen taikinan! Tiesittekö, että makaronilaatikko on oikeesti jumalten ruokaa? Tää vanha kello meni rikki. Joo, mulla on nyt 2 samanlaista kelloa. Tää toinen on rikki. Tässä vaan pyörii nää viisarit tälleen ihan... Miten sattuu?